Tällä autolla on pituutta yli 5,2 metriä ja nahkaverhoilu on tietenkin vakiovaruste. Korin painosta yli puolet on alumiinia, mutta auto painaa silti lähes 2 tonnia. Koko auton valojärjestelmä on tehty LED-valoin ja niitä lamppuja tässä autossa on lähes 500 kappaletta. Lisäksi joihinkin malleihin saa alustan, joissa auton keulassa oleva kamera kertoo, millaiseksi tienpinta on muuttumassa, hiustus taas muuttuu sen mukaan. Ja tässä on vielä paljon muutakin. Uuden S-Mercedeksen saa perinteiseen tapaan sekä lyhyenä että pitkänä versiona. Pitkän mallin akseliväli on 13 senttiä lyhyttä pidempi, eikä pitkän mallin takapenkillä todellakaan tule pulaa jalkatilasta. Auton ajettavuus on erinomainen ja ilmajoustuksen komfort-alustalla tämä on mukava, pehmeä ja menee kuin sukkasillaan pitkää matkaa suoraan. Jos joustuksen säätää sport-asentoon, sitten tulee hieman jämäkämpi kuin luotu tällaisille mutkaisille asfalttiteille. Kun lisäksi auton ohjaus myös palauttaa, toisin kuin vielä takavuosien malleissa, ei tästä ajettavuudesta kyllä moitteen sijaa löydy. Hyvää työtä! S350-mallin dieselmoottori vie isoa S:ää yllättävän pirteästi. Tehoa on 258 hevosvoimaa ja vääntöä yli 600 Nm. Sataseen auto kiihtyy alle 7 sekuntiin ja ohituskiihtyvyys on erittäin hyvä. Kulutushelinen tällaisen auton ostajalle kynnyskysymys, mutta koeajokulutus oli 7 litraa, mikä on hyvin maltillista. Tässä luokassa on tietenkin selvää, että ajoasennosta saa hyvän ja ennen hankkeen juuri sellaisen kuin kuljettaja haluaa, eikä tällaisia säätöjä on vaikka kuinka paljon. Kojelauta hallitsee 2 suurta näyttöä, mittaristonäyttö sekä muiden toimintojen näyttö, joiden kautta voi hallita muun muassa peruutuskameraa, navigointia, auton monipuolisia mediajärjestelmiä sekä muita valikoita. Näitä valikoita, vaikka niitä on paljon, niitä on varsin helppo käyttää ja kokonaisuutena on kyllä sanottava, että onhan tämä viimeistelyn taso aika häkellyttävä, vaikka niiden parhaiden versioiden pitäisi vielä tulla vasta myöhemmin. Mercedeksen mukaan tätä uutta S:ää suunniteltaessa tavoitteena oli, että tämä on maailman paras henkilöauto. No, saattaa se sitä ollakin. Ainakin alusta on hieno, eikä varustelukaan edes vakiona jätä ketään kylmäksi. Sitä pitkää lisävarustelistaa voi sitten kukin raksia oman lompakon keston mukaan. Niiden hienojen ominaisuuksien taustalla on tietenkin valtaisa hinta. Tämä dieselmalli maksaa jo pelkästään perusvarustein noin 130 000 euroa ja tämä esittelymalli maksoi noin 170 000 euroa. Se on joillekin meistä aika paljon rahaa.